Hei! Maanantai taas ja lapset nukahtivat. Kello on jo yli 10, mutta ei siinä mitään, kun oli päättänyt, että mä kerkeen kuvata ennen kuin lähdetään matkalle, niin nyt kuvaan. Me lähdetään siis asuntovaunu matkalle tai reissuun. Kesälomaa vietetään melkein 3 viikkoa tässä vaunussa. Istun siis vaunussa tällä hetkellä, mutta meidän pihassa vieläkin. Eli lähdetään vasta sitten huomenna ja ensin tuohon Turkuun päin ja sitten käydään vähän Uudessa kaupungissa ja Tampereella ja Jyväskylässä silloin kun on festarit ja Mikkelin kautta ja sitten vielä Helsinkiin päin. Mun serku ja sitten mun velin tykkää vielä käymään siellä Helsingin seudulla. Minä olen siis Mia ja normaalisti täällä Silvermyyrän kanavalla kuvaan Neule-podcastia mun kaverin kanssa Kristiinan kanssa. Eli Silver Shades Tiina's Handmade, jos katsotte Instagramista. Ja nyt meidän jääkaappi piippaa. No, ehkä se käy. Se voi olla, että valo tästä menee jossain vaiheessa, jos akku ei riitä. Mutta sitten avataan vähän ikkunoita, kyllä se siitä. Niin, eli olen Mia, eli puolet siitä Silvermyyrän podcastista. Ja silloin kun kuvataan Kristiinan kanssa, niin tehdään se ruotsiksi. Mutta mä teen nyt ainakin kesän yli. Yritän tälle kerran viikossa kuvata, niin myös suomeksi. Eli teen vähän lyhkäisempiä jaksoja. Viime jakso, ensimmäinen suomeksi, oli pikkasen pitempi, mutta siinä oli myös vähän vanhojakin töitä ja muuta kerrottavaa, niin yritän nyt pitää ne tuossa 0,5 tunnin maksimis. Katsotaan, onnistuuko. Tosi ihanaa, että ihmiset on kirjoittanut kommentteja ja paljon tällaisia tsemppiviestejä ja muuta, että se mitä mä ehkä en kertonut viimeksi on sitä, että siis olen ihan täysin ruotsinkielinen alun perin ja en voi sanoa, että koulun kautta oppinut, vaikka opettajana olenkin, mutta siis ihan sillä aikuisena sitten oppinut työelämässä ja sitten kun tapasin mun miehen, niin hänen kautta, kun hän on ihan suomenkielinen ja ei puhu ruotsia ollenkaan, niin sitä kautta oppinut sitä suomea. Mutta on kiva. On kiva puhua myös käsitöistä suomeksi, kun sitähän mä oon tehnyt aika paljon. Että varsinkin täällä Vaasassa, kun tosi monet puhuu molemmat kielet, niin täällä menee ihan sekaisin, että just, olisiko se ollut, oliko se syksyllä, eikö nyt keväällä, kun me käytiin yhdessä tapahtumassa täällä, niin puhuttiin toi Asevelikylän Annan kanssa, että me puhutaan aina joka toinen kerta ruotsia ja joka toinen kerta suomea, kun me nähdään, niin sellaista se täällä Vaasassa on. Minut löydätte myös Instagramissa. Siellä mun nimi on myra.mi.knitting ja mä kirjoitan sen myös tähän show noteihin, mutta mä en kirjoita hirveästi paljon muuta, koska jos mä nyt lähden editoimaan tai kirjoittamaan ihan hirveästi, niin sit tähän ei riitä aikaa, kun on 2 pientä lastakin. Viimeksi näytin vähän sille, mitä mulla oli puikoilla ja vanhoja töitä ja muuta, mutta tämän kerran mä ajattelin, että mä näytän teille vähän yksi valmistutyö ja sitten vähän miten on mennyt sen hameen kanssa, se Päärlemurhameen se testineule. Ja sitten mä ajattelin vaan näyttää teille toi matkaneuleet, eli mitä mä otan mukaan. Ja näähän mun matkaneuleet on siis toistaiseksi vaan lankoja, mutta katsotaan. Mutta aloitan tästä. Eli mulla on päällä nyt se raunioiset sweater ja se lyhyt hihanen. Siis tänään sain se valmiiksi ja olen päätellyt langan päältä, että ei ole vielä sitten blokattu eikä mitään. Tästä tuli tosi kiva. En meinaa nousta ylös. Mulla on tuollaiset tai ei niin kivan näköiset sortsit jalassa, sellaisia mitä mä käytän hameen alla normaalisti. Mutta tällainen ja tosi kiva tää lyhyt hihanmalli. Että sitä löytyy nyt sit kun se tulee. 28. päivä on viimeinen tai oli deadline, niin sitten kun kaikki ovat valmiit, niin tulee varmaan aika nopeasti se ohje. Ja Suvis Knits, hänen ohje. Ja
se oli kiva tää, että kun näitä ei ole ihan hirveästi, että nämä tulee vaan muutama näin. Ja mä neulon tän Drops Daisy langasta ja tähän meni, oliko se 380 grammaa? Joo. Ja mä oon tehnyt koko 5 eli XL muistaakseni. Koko 5 ainakin oli. Ja siis mun rinnan ympärys on noin 111-12 senttiä. Ja tässähän on siis 120, melkein 119 senttiä on tämän paidan, niin mun mielestä se istuu ihan kivasti. Ja tää Drops Daisy on tosi pehmeä, että tykkään kyllä. Ja vähän jännitän nyt, että sit kun mä kastelen sitä, että kuinka paljon se venyy sit pituutta. Mutta siis sehän ei ole mikään hirveän pitkä, että tää menee just siihen lantion asti. Että ei kai se nyt hirveästi haittaa, jos se vähän venyy, mutta katsotaan. Aikordit, niitähän mä oon tehnyt, kun tässä on aikordit tässä kaulassa ja sitten myös hihoissa ja sitten vielä tuossa helmassa. Ja nehän mä oon tehnyt tällä, tai saa sen tästä irti, noin. Eli tällä iCorderilla. Eli tätä on toi Knitsin työkalu, millä saa tehty se iCordi sille tosi nopeasti. Eli suosittelen, jos sä teet jotain iCordi, mihin tulee vähän enemmän iCordit, esimerkiksi kesätoppeihin tulee aika usein, niin tuolla saa tosi hienosti tehty myös nämä pääntiet ja hihat. Joo. Ja tämän pääntien mä teen mulla on siis sekä toi balkki, mikä on vähän paksumpi, sitten mulla on myös toi ohkaisempi. Eli tää, missä on pienemmät koukut, niin tällä mä tein se pääntie, että ei se lähtee venyy. Mä tykkään, kun se on näin, sitten mä laskin vähän, että jos tää venyy ihan hirveästi tää pääntie, niin sit nää rupeaa olla liian pitkät. Niin, sit tää on parempi näin. Joo, mut sitä tästä paidasta. Sitten mulla oli viime kerralla, oliko mulla se valmis se? Joo, se vihreä oli valmis ja sen mä oon antanut mun siskolle ja sehän oli sopivan kokoinen. Ja sitten tää on se mun. Ja tästä tulisi nyt vielä ohjeen mukaan siis yksi kokonainen valkoinen raita ja sitten tää valmis plus yksi tollainen pinkki tai dustipinkki raita. Ja sitten se olisi niinku valmis, mutta mä meinasin, että mä teen tän nyt niin pitkään, että mä saan sen joko 20 senttiä lisää, tai ei enää ihan 20 senttiä, se oli tossa ennen toi valkoista. 20 senttiä lisää, niin sitten se menee just siihen mun polvien yli. Tai sitten mä teen niin, että mä teen niin pitkälle kuin lanka riittää, jos ei se riitä ihan siihen asti. Eli tähän mulla on nää on mun ton tyynepaidan jämät. Kun mä olin ostanut ensin villapaidaksi tai lanka, niin mä oon käyttänyt sitten tästä siihen tyyneen, niin tosi huonosti näkyy nyt. Mutta tää on siis toi Aara Janssin mielilanka ja väri koru. Joo, mieli ja koru on se väri, mitä mä oon käyttänyt. Ja se on mun mielestä tosi kiva, että mä tykkään tosta tyynipaidastakin tosi paljon. Se on tosi pehmeä ja mukava ja silti se kestää tosi hyvin. Että olen käyttänyt se tyynepaita todella paljon. Ja ollut ihan todella luottopaita. Sekin oli hihanen. Niin mä ajattelin, että sit tää varmaan kestää myös tässä hameessa. Mutta tästä nyt vielä sit jatkan. Ja tämän otan kyllä mukaan kanssa, että mä voin neuloa sit jatkuvasti, kun tässä ei tarvitse miettiä, kun se on vaan rikottu resori eteenpäin. Ja mä oon kokeillut, että tää menee nyt mulle tosi hyvin. Et sopiva kokoinen XL-koko. Ja tää ohje julkaistaan, tai se Anna Hiidesjö, joka on tehnyt sen ohjeen. Mä oon testineulonnut, niin hän sanoi just äsken, että hän meinaa huomenna julkaista se ohje ruotsiksi ainakin. Ja sitten hän lupasi, että se tulee myös englanniksi sit jossain vaiheessa. Mutta sitten se ruotsalainen suunnittelija. Mut tosi kivaa. Ja jos tää nyt tulee valmiiksi siihen, mitä mä nyt luulen sinne festareille, niin sitten mä pidän varmaan tän hameen siellä Jyväskylässä. Ne oli ne, mitä mä oon kyllä neulonnut myös sitä Inge-paitaa aika paljon, mitä
mä näytin viimeksi, mutta mulla ei ole sitä nyt tässä vaunussa mukana. En viittinyt raahata ihan kaikki tänne. Mutta sitten mitä mä otan mukaan, niin se ensimmäinen, sitäkin mä vähän näytin tuossa suunnittelut. Joo, suunnittelut, niin siinä mä näytin sen viimeksi, mutta se on tää Ankers. Ja se tulee mun kummitytölle, eli mun veljen tyttärelle, niin keltainen. Oho, olipas se keltainen tässä. Keltainen tällainen ankersjakke, ja siihen mä laitan nyt vielä, tai ne on vielä noin taskut siihen päälle. Niin ne asuu tässä Nitsin projekti. Oho, nyt mulla on se hamelanka tässä. Nitsin projektipussukassa. Mä oon yrittänyt laittaa ne nyt tähän projektipusseihin, nämä mitä mä otan mukaan, että niillä on valmis projektipussi, ja tää mä oon jopa tulostanut, kun mä ajattelin, että mä voin neuloa sen autossa, ja jos lapset katsoo puhelin, niin sit pystyy silti katsoa ohjetta. Mulla on myös tää push pouch, missä mulla on sit tarvikkeet. Niin tää on vähän mainos nyt, koska tää itse projektipussi, niin sen mä oon saanut Sindiltä. Mut sit tää push pouch, niin sitä mä oon ostanut kyllä. Mikä sopii tähän lisäksi. Mut nehän tulee siis mukaan. Ja näähän pitää nyt sit ehdottomasti saadakin neulottu sen matkan aikana. Et sen ainakin ajattelin heti saada poikoille, kun lähdetään. Sitten mulla on myös mukana tässä on moherilanka. Tämä on ostanut Knit Shop Italista. Eli tällainen aika vaalea beige moherlanka, niin tätä mulla oli. Ja sitten mä kävin tänään Pirjo-Liisalla ihan muilla. No, ei ollut tarkoitus ostaa lankaa. Voisin kertoa, mitä mä tein siellä sitten myöhemmin, mutta sillä oli vieläkin näitä muutama Sannesgarnin lankoja niin 50%. Niin mä ostin sitten tän väri. Tää on väri 25-34. Ei aavistustakaan mikä niminen se on, mutta tää ei ole sit sitä sinappi keltainen. Tää on joku, en osaa sanoa mikä väri tää on. Mutta siis mä ajattelin, että jos mä yhdistän nää, niin se vähän vaalentaa sitä. Se on vähän oranssin päin tää, kuin beige oranssi. Tää lanka, tää Sunday-lanka, niin mä ajattelin, jos mä yhdistän ne tohon moherinkaan, niin sit mä saan sellaisen aika kivan värisen. Ja tästä tulee liivi. Sitä ohje ei vielä oo, vaan Anna Ruotsista, ja mikä sen sukunimi, Wikström vai Wik? No, Anna Sysager Instagramissa, niin hän on suunnitellut uuden liivin, ja hän sai se ohjeen nyt valmis tänään, ja vielä käy sen läpi vähän ja laskee niitä, vielä kerran niitä silmukkamääriä, ja sitten hän lähettää, niin mä menen testineulota sen. Nyt katsotaan, että meneekö se ihan rumaksi vai toimisiko nää. Mut siis mä luulen, että tää voisi olla ihan hyvä. Tää ei nyt näy tässä ihan. Mut siis tässä moherissakin on vähän eri beigeissä vielä, niin mä luulen, että se onnistuu. Ja nää asuu tällaisessa todella hienossa projektipussukassa, mitä mä olen itse tehnyt. Mulla on muutama tällaisia, nää kankaat on ollut pöytäliinoja meidän häissä. Ja nämä langatkin, tai siis nämä nauhat, oli kans siinä meidän häissä. Pitäisikö ne olla jossain me käytettiin, niin kynttiläkuppeja ympäri oli solmittu tällaisia lankuja. Niin sitten mä oon tehnyt, kun meillähän oliko näitä jotain 40-50 nämä pöytäliinoja, niin sieltä sitten ottanut kangasta ja käyttänyt uudestaan. Toimiihan se näinkin. Sitten mulla on täällä myös tällainen isompi projektipussukka. Ja missäköhän? Nyt mä en muista. Mä olen ostanut tän
Instagramin kautta yhden suomalaisten naiselta. Ja tähän mä oon nyt sitten laittanut vähän sellaisia, että jos saan kaiken valmis, niin voisin aloittaa nää. Tai jos tekee mieli, niin voisin aloittaa nää. Niin tässähän on ensinnäköisesti tää, mitä mä näytin viimeksi, eli se Pool Party, Freja Jansin Pool Party lanka. Ja mä kävin tuossa Brittas Garnkvarn Pietarsaaren ulkopuolella Kolbyssä, niin siellä mä kävin, niin sitten mä löysin tämän. Mä kysyin viime jaksossa, että olisiko jotain ideoita, niin sitten tuli kyllä hyviä vinkkejä, mitä olisi voinut olla. Turkoosikin oli, niin sekin olisi voinut kyllä toimia tosi hyvin tähän. Mutta ostin sitten tämän liilan, Sanneesin Tyn Merino-ulli ja näistä nyt sitten lähden raidottaa sille Irikselle paidan. Niin nää mä otan mukaan, että jos sitten on aikaa, niin sitten mä voisin niitä tehdä tai neulaa. Sitten mä oon hakenut mukaan siihen Sari Nordlundin testineulo, mikä se nyt äsken, se shawl, Kuutar shawl. Ja kyllä en siis tiedä, pääsenkö mä siihen mukaan, mutta siis mä otin langat, että jos mä nyt pääsen, niin sit mulla on ne langat mukana. Että sit tää ainakin pääsee puikoille. Että tässä on jämät Iriksen Ida Genser mini-paidasta. Niin mä sit lähden näitten neulomaan sit sitä. Mä ajattelin, että se voi olla hyvä. Kun näistä jäi 1 ja 1, niin siihen saa käytetty ne. Sitten mulla on myös täällä varastolta, tai no joo, no, onhan nämä kaikki melkein varastolta, paitsi noin Iriksen. Mulla on vaan aikaisemmin silloin, kun mun sisko on saanut ensimmäinen lapsen, niin hän täyttää nyt 6 heinäkuun alussa, niin silloin mä neulosin siis tosi paljon Dropsin lankoja. Käytin pelkästään Dropsin lankoja, tosi paljon tätä Baby Merinoa. Niin nämä on nyt jäänyt jostain silloin, kun mä käytin pelkästään sellaisia. Niin mullahan on näitä 4. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä näistä joku sellainen simppeli kesätoppi itselleni. Luulen, että mä käytän varmaan sen Vilda Top, mikä mä testineuloin sille Creativa Pernillalle. Että sit mä otan varmaan vaan pois siinä sellainen, ei oikea nappilista, vaan sellainen vaan, mitä näyttää nappilistalta, niin mä jätän varmaan sen pois ja teen sen ihan sileäksi, niin tällä langalla ainakin pystyisi tehdä sellaisen. Noin. Sitten mulla on vielä vähän silloin Instagramissa varmaan kuukausi sitten. No ei kai. Ei se niin kauan sitten ole, koska se oli silloin, kun mä rupesin testineuloa sen Perlemurkjolen, se sieltä Anna Hiidisjöstä, se vihreä. Niin sitä on kuin 2 viikkoa. Ei kun 1,5 viikkoa. Ei kun 2 viikkoa tasan toista olla nyt. Niin sitten mä kysyin, että teekö mä sen itselleni sen vaaleanpunainen ja teinkö mä tällaisen sinisen, mihin tulee ihan kaiken maailman eri värisiä. Nämäkin on Freja Jarnisin minivyhdit ja mä oon käyttänyt nämä aikaisemmin. Niin tästä mä nyt ehkä lähden sitten tekemään itselleni toiseen hameen. Että tästä nyt on sen verran lankaa, että pitäisi riittää sellaisen pitempään. Että katsotaan kuinka pitkä mä saan tosta. Mullahan on näitä 3. Niin se on ainakin vähän enemmän kuin mitä mulla oli sitä mielilankaa. Niin näitä mä meinasin, että mä otan nää mukaan ja sitten mä neulon näistä sitten matkan aikana. Ja katsotaan, voihan se olla, että mä en kerkeä muuta kuin se ankers ja jotain pientä lisää, mutta se näkee sitten. Parempi, että on vähän liian paljon mukana, kuin sitten, että on liian vähän. Ja onhan mä menossa sinne Jyväskylään, niin kai sieltä sitten lähtee joku lankaakin mukaan kotiin. Lupasin mun miehelle, että mä ostan sieltä sitten hänelle jonkun hyvän sukkalangan ja teen hänelle sitten tällaiset pehmeät merinotukat, ohkaiset kans. Ja hän halusi joku tummaa vihreä, sellainen vähän epätasainen väri. Niin katsotaan mitä löytyy. Sitten pakkaan näitä tähän takaisin. Mulla on vähän lisää tuossa mun korissa. Sinne mä oon sitten heittänyt kaikki nämä projektipussit. Mä otan sen nyt vähän.
otan sen mukaan. Tässähän mulla on vielä vähän tällaisia, muutama tällaisia, missä on vielä kaikki langanpäät päättelemättä. Niin näitä mä varmaan kans silloin yritän päätellä. Että tässä on tällainen jämälanka kesätoppi. Nordic Summer Top. Vai onko se niin Vitra Designin? No, mulla on ainakin tuplana ostettu tää ohje, koska mä ostin sen ensin. Se itse ohje ihan vaan yksittäisenä ja sitten mä ostin sen kirjan sitten myöhemmin, niin mulla on se ohje siellä. Niin, tää on nyt sit, mulla oli aika paljon tuollaista sitä Sannesin liinelanka tai linelanka, niin sitä aika paljon, niin mä tein 2 tällaisia, niin se toinen on jo käytössä ja siellä on langanpäät päätelty, mutta ei tossa. Niin ehkä matkan aikana. Ja sama nämä sukat, mitä mä näytin viimeksi. Eli nämä on ne Freja Jansin merinosukkia. Ja tämän tyylisiä, mutta vihreitä mun mies sit haluu. Ja sitten mulla on vielä tää mun oma huivi, niin tässäkin, mä näytin tämänkin viimeksi, niin tässäkin on kaikki langanpäät vielä päättelemättä, niin tän mä otan kanssa. Ja tää mä varmaan käytän sit autossa, luulen, että ei tule niska kipeäksi. Sitten mulla on vielä lisäksi täällä tää, ja tääkin on nyt sitten mainoskatko. Eli onko mulla akku tässä nyt jo? Sindin Knitsin tällainen valo. Ja tämähän on ainakin mun mielestä, kun tätä voi säätää näin ja sitten kun voi säätää niitä sävyjä, niin me käytetään siis tää myös, kun me luetaan iltasatua, kun me ollaan jossain matkalla, niin ollaan käytetty tätä siihenkin. Tää vaan muistaa ottaa laturi mukaan. Sitten mulla on sen, mä nostin jo aikaisemmin ulos, mutta mullahan on siis myös tää, ja tääkin on, tästä tulee nyt hirveästi mainos tässä jaksossa. Mä käytän aika paljon näitä Knitsin tavaroita, kun mä oon näitä saanut, ja nämä on tosi käteviä. Eli mulla on myös tätä, mihin mahtuu sitten ihan kaikki. Niin mullahan on nyt noin silmukkamerkit. Tässä on myös muita silmukkamerkkejä kuin vaan Knitsin. Niitä mulla on roikkumassa tossa. Sitten tähän mä oon sitten laittanut kaikki noin. Mulla on se iCorder tossa ja tässä ylhäällä. Ja sitten mulla on kaikki puikot, mitä mä luulen, että mä tarvitsen, niin nehän on tässä. Ja sitten mulla on kyllä sitä kotelo, mitä kuuluu siihen vähän neulakin. Mutta se on aina jossain pohjassa, niin mä oon nyt vaan kiinnittänyt ne tohon. Niin sitten ne pysyy siellä. Ja sitten mulla on mun virkkuukoukkukin. Tossa. Katoin sitä lankavimman jakso. Oliko se viime viikolla, kun se tuli sitä edellistä? No, mutta ainakin silloin, kun se kertoi, että ne rupeaa nyt, tai ei rupea nyt, ne on jo valmiit kohta, mutta siis tehdä niitä Israelin ruudut paitoja tai villatakkeja, niin houkuttelee tosi paljon. Mutta mähän saa siis ihan rakkoja peukaloihin, kun mä yritän virkata, niin en ehkä lähde, mutta katsotaan ehkä. Niin sekin pysyy siinä mukana, että on silmukkamerkkejä ja on mittanauhoja ja on kaikki puikot ja sellaista. Mutta se oli se, mitä mulla oli tänään sille kerrottavaa. Sitten vielä tähän loppuun, eli miksi mä kävin siellä Pirjo-Liisan tykön tänään, eli Neulenettikahvila Pirjo-Liisa, yksi Vaasan lankakaupoista, niin mä kävin siellä, koska silloin kun mä juoksin sisään ja hain se lanka siihen mun siskon hameen, niin silloin hän sanoi samalla, että hei, että jos tarvitsette jotain palkintoja sinne Bubble-sticketiin, niin sitten hän voisi kyllä lahjoittaa jotain meille. Siis tosi kiva, että aivan ihanaa. Mä olin jotenkin tosi yllättynyt, kun se tuntuu silleen, että jos vähän sellainen nyt pitää pyytää ja kysyä, että saadaanko me, mutta siis en ole aikaisemmin tavannut ihmistä, joka tarjoaa, että hän voi kyllä lahjoittaa meille jotain. Niin mä kävin sitten hakemassa sitä tänään. Ja
jos olette kiinnostuneet tulla sinne Bubbelsticketiin, eli 17. elokuuta Vaasassa, meillä on sellainen neuletapahtuma. Pidetään se ruotsiksi, mutta kyllähän me käännetään sulle suomeksi, jos sä haluat tulla ja et osaa yhtään ruotsia. Mutta ruotsiksi sen takia, että tulee myös ihmisiä ja osallistujia Ruotsista. Ja liput löytyy knits.fiin kotisivulta, niin sieltä saa ostettu oman lipun. Ja se lippu sisältää sitten kaiken ruoan ja kaikki noi kilpailut ja muuta, niihin saa osallistua ihan sen lipun kanssa. Ja jos ette halua tulla siihen koko päiväksi, niin meillä on myös minimarket tuossa heti auki aamupäivällä, eli 10 jo aukeaa minimarket, niin sinne saa tulla ostoksille 10 ja 12 väliin. Mutta Pirjo-Liisa lupasi, että hänkin pitää sit auki, että vaikka hän normaalisti ei pidä auki lauantaisin elokuussa vielä, niin hän pitää sit silloin 17 päivää ja 10-1, niin pääsee myös sinne ostoksille. Mutta hän lahjoitti meille 2 vyyhtialonkaa, niin yksi tällainen, siis tää on kyllä niin mä sain kyllä valita värit, olisi saanut valita ihan kaikki, mutta siis mä pyysin, että jos hän voi vähän kertoa, että mikä on jotain hyviä lankoja ja sitten mä valitsin vaan sen värin. Mut tällaista lankaa ja siis yritin ottaa tällaisen värin, mitä ehkä miellyttää aika paljon ihmisiä, kun tässä on sekä sinistä ja vaaleita ja tummia ja vähän pinkkiä ja vähän liilaa ja että löytyy vähän kaikille kaikkea. Niin aivan miellyttävä, ihana. Ja siis sillä tää on tää Manus del Uruguay ja Marina ja Dragon. Eiku Shantung on vissin sen värin nimi. Tää on merinolanka ja Pirjo-Liisa oli tehnyt tästä, siis neulonut tästä huivin. Ei, kun se oli toi, mikä oli huivi ja se oli kaikki bolero ja kaikki samassa paketissa. Mutta siis se on ihan miellyttävä pehmeä. Niin tällainen ihana vyyhti. Ja sit saatiin myös yksi sukkalanka. Nyt se tippui mihin se tippui? Tossa. Eli tässä on tää kans Manos del Uruguay ja Alegria lanka. Locura Fluo ehkä. Niin tällainen väri otin sit sieltä, niin tää on vähän värikkäämpi. Niin nää on nyt sitten lahjoitettu Pirjo-Liisalta. Ihan mahtavat palkinnot tulee sit siihen meidän Bubbelsticketiin. Eli mun ja Cindy, joka on nainen siihen knits.fiin takana. Joo, mutta aivan mahtavaa. Ja siitä tulee kyllä niin hauskaa ja niin kivaa koko siitä päivästä. Jos haluat tietää lisää siitä Bubbelsticketistä, niin sit voitte käydä katsomassa Bubbelstick Instagram-profiilista, että sieltä löytyy sitten info ja myös sitten Knitsin Knitsin sivulta, niin sieltä löytyy lisää infoa, jos haluatte tietää mitä se on ja mitä me tehdään siellä. Ja kysykää, jos haluatte tietää jotain siitä. Mutta mä luulen, että tää on nyt 29 minuuttia. Jos pidetään se tähän puoleksi tunniksi, niin se on ihan hyvä. Kommentoi, jos haluatte kommentoida. On tosi kiva lukea kaikki kommentit ja olen yrittänyt myös vastata niihin. Ja kiitos kaikista kommenteista, mikä on tullut jo. Ja saa myös Instagramin kautta ottaa yhteyttä ja toivottavasti nähdään sitten Jyväskylässä. Heippa!